Terve ja terveisiä Pohjois-Karjalan Mujejärveltä. Tämä luonnonsuojelualue, jonne on tullut nyt muutamaksi päiväksi tutustumaan. Itse tuntien niin en tiedä, että montako päivää on. Reittisuunnitelman teko oli vähän haasteellista, koska tämä koostuu 2 järvestä. Autiotupa on tuossa lähellä ja 1 auto oli tuossa parkkipaikassa. Että se voi olla, että siellä autiotuvalla on porukkaa ja silloin mä menen sitten vähän etäämmälle. No ainakin 1 yö on. Eli lähdetään nyt menemään. Tässä nyt on tämä Mujejärven luonnonsuojelualue. Ollaan täällä. Tänne on myös tarkoitus mennä, koska tämä Tetrijärven alue kiinnostaa, samoin kuin tämä Mujejärven alue. Täällä on sitten se Uuron rotko, jossa pitäisi käydä kyllä. Ja tänne oltaisiin menossa. Katsotaan minkälaiseksi reissu muotoutuu. Tätä kaivovettä on tutkittukin, mutta mun mielestä tuossa luki jossakin luontoon.fi, että tämä ei olisi juomakelpoista. Täällä on tosi upeata ja hienoa. Valtavia tämmöisiä harjuja. Ja tämmöisiä kilpikarnaisia vanhoja puita, joita ei niinku missään ole. Tämähän on siis ihan kaatamatonta varmaan muutaman 100 vuoden ajalta. Lähestytään kohta sitä Mujejärveä. Se mujehan on siis muikkua tarkoittaa. Vilipastaan nyt tuonne rantaan, niin mä kerron mikä karmeus tähän alueeseen liittyy ja minkälaista taustaa tässä on maailman saatossa sitten ollut. Mä luulen, että pitää tulla vähän vanhaksi, niin kuin kilpikaarnaiseksi itsekin, ennen kuin tajuaa, että jos niitä puita on kaajettu, niin ei ne sitten niin äkkiä kasvakaan enää semmoiseksi, että niistä pystyy tekemään niitä kaarnaveneitä. Mutta en mä muista, että mua nuorena olisi tuommoista asiaa jaksanut yhtään vähempää ei siis kiinnostaa. Tuonne Mujejärveen työntyvässä Kalmoniemessä, niin siinä on historiallista merkitystä ainakin 3 tavalla. Esihistoriallisena aikana se on toiminut asuinpaikkana. No sitten seuraava asia, mikä liittyy tuohon Kalmoniemeen, antaa viitteen jo siitä nimestä. Kalmohan tarkoittaa vainajaa ja niitä on Suomessa muuallakin tämmöisiä kalmoniemiä ja kalmosaaria. Tuommoista hiekkaperäistä maata on käytetty vainajan väliaikaissijoituspaikkana, kun on sitten talvella viety kirkkomaahan se lopullisesti se vainaja. Suomalaisille on ollut tärkeää viedä se vainaja kirkkomaahan ja ehkä jollain tavalla myös sitten turvallisuuden tunteen vuoksi sitoa se vainajan sielu ja henki sinne kirkon lähelle mieluummin kuin että se tulee leijailemaan sinne kotinurkille sitten. 3. asia liittyy järvimalmiin, eli tuolla alueella on rautaa, joka on saostunut sitten ymmärtääkseni kivimassan kanssa, josta se on pitänyt sitten lämmittämällä irrottaa. Ja tiettävästi melko suuria massoja on pitänyt saada irrotettua yhtä puukkoa varten. Tämmöisiä historiallisia seikkoja liittyy tuohon Kalmoniemeen, josta mä sitten siirryin tuonne kaunille läheiselle hiekkarannalle lounastelemaan. Mistä tietää, että pitää syyä? Tietää siitä, että tulee vähän semmoinen huono fiilis, tulee semmoinen olo, että millä ei ole mitään merkitystä ja tää on ihan tylsää. Sitten kun on syönyt, niin sitten yhtäkkiä onkin, jaha, tää onkin hieno paikka. No niin, jatketaan tästä. Tässä on vielä semmoinen vajaa kilometri autolle, josta mä nappaan sitten rinkaan selkään ja lähdetään kohti sitä autiotupaa. Ja mikäs se siinä on muuta kuin mun mikrofonin DD-käät? Nyt on huono ennen, jos se auto on vielä tuossa parkkipaikalla. Jännitys tiivistyy. Ahaa, loistavaa. Ei sillä ole kuin mun autoni vaan. Sekin piileksii tuolla puun takana. Ei, nyt tuli apina harteille ja
muuttui askel kyllä paljon vähemmän vetäväksi kuin äsken tuossa hyvällä polulla. Tässä on sitä paitsi kiviä aika lailla. Mutta ei se auta, pitää olla nyt kuitenkin kaikki vermet matkassa. Mähän palaan tätä samaa reittiä takaisin sitten tuohon autolle ja vaihdetaan vähän paikkaa sitten huomenna. Mutta hitaasti kun etenee, niin ei tässä mitään hätää ole. Nyt pakoillaan. Mä oon aika varma, että mä kuulin miehen äänen autiotuolta päin. No, käkisellä ainakin on. Mummo sanoi aikanaan, että niin monta kertaa kun käki kukkuu, niin monta elinvuotta on jäljellä. Tuo on kukkunut tuossa jo ainakin puoli tuntia. Mulla on tämmönen Osprey Ren, tämä mun rinkka, 65 litraa. Se alkoi narisemaan Tuntsan Jäkälän tunturissa kerran ja sen jälkeen se ei ole lopettanut sitä. Kuunnelkaapa. Aika muhkea silta. Vau, tämähän oikein ullaisittain sanottuna patio. No, kyllä tänne ainakin joku mahtuu. Pikkusen on viileitä, niin kuin yleensä näissä hirsikämpissä. Viileämpää kuin tuolla ulkona. Ja nyt pitää miettiä, onko tuolla semmoinen sopiva teltan paikka. Vai jäänkö sittenkin tänne kämppään. On siellä syttöjä ja on siellä puita ja lisää saa tuolta. Sahoja. En tiedä. Tuossa olisi kyllä ihan kuivaa paikkaa laittaa teltta. Siinä on jonkun verran noita tikkuja, mutta nehän saa sitä siivottua. Kämppä on pimeä, kylmä, sen saa lämmitettyä. Se olisi helpompi ratkaisu käytännössä. Mutta tietäisikö tuo tikka? Ei se sano mitään.
Huomenta. Kello on 6:45. Aamu näyttää kaunilta. Itse näytän niin kuin Aino Kassiselta, jos kukaan muistaa, kuka se henkilö on tai oli. Linnut alkoi 3 jälkeen laulamaan niin kovasti, että piti panna korvatulpat. Ketään täällä ei ole näkynyt, ei myöskään hiiriä. Tämä kämppä on aika jämäkkä, uittomisten kämppä. Ja senpä takia mulla onkin mukana semmoista harvinaisuutta kuin pekonia, mitä mä en yleensä koskaan syö. Mutta koska nämä äijät täällä on syönyt sitä läskiä, niin mä ajattelin, että ihan niin heidän kunniaksi mun on pakko ostaa pekonia ja laittaa sitä. Mä nukuin hyvin ja ajattelin, että mulla kävisikö tuossa reippaana uimassa, mutta kyllä se oli aika kylmän tuntusta tuo vesi vielä eilen illalla ainakin. Ja tuskin se siitä vaan parantunutkaan, koska täällä on varmaan yöllä ollut. Ei varmaan ihan pakkasta, mutta eipä paljon varmaan puutukaan. Joo. Ei muuten kun mä jatkan tästä nyt päivää, tai aloittelen päivää ja niin tuntuu, että on tässä kyllä ihan voimaantunut. Melko hulppea, kun makuulavitsat silloin 1910 on tänne niille uittomiehille tehty ja alla on sitten tämmönen osio, mihin voi panna tavaransa. Hevosiakin niillä on ollut ja ne on tehnyt niille semmoiset havukatoksi, sen suojat tonne ulos. Ja se lähdemies, joka tästä jutusta kertoo, joka on täällä ollut niitä tekemässä, niin sanoo, että hevosilla oli kömmänät. Se kömmänä on semmoinen sana, mitä mä oon kuullut täällä Itä-Suomessa käytettävän. Musta se on hauska. Joo, tästähän tulee hieno. Itse asiassa ne köyhät ritarit mulla tulikin mieleen siitä, kun mä luin jotakin näistä uittomiesten herkkuhetkistä, että köyhät ritarit oli yksi semmoinen, mitä niille sitten tehtiin. Jeep, nyt saatiin annos suomalaista uittoromantiikkaa ja realismia kanssa, kun Tammikämppä tuli testattua ja hieno paikka kyllä. Ja mä suuntaan nytten tonne polulle ja eilen illalla oli niin väsyksissä, että jotenkin söhläsin siinä ajatuksissani, että kyllähän me täytyy kyllä siellä Uuronrotkollakin käydä katsomassa jääkauden muodostumia. Ja mulla on kyllä sinne yksi kätköasiakin sitten. Mutta rinkkaselkä ja menoksi. Nämä on semmoisia paikkoja, missä mä oon onnellinen. Tässä ja nyt. Kävin vasta siellä Kilpisjärvellä. Se on liian valtavaa mulle. Se on mun sielun maisema. Kyllä siellä voi käydä. Jokainen ajattelee henkilökohtaisesti näitä omia retkiensä ja retkipaikkoja, missä viihtyy. Että mitä kaipaa, että kaipaako sellaista jotakin valtavaa. Ja nyt mä just mietin, että mihin mä täällä leiriytyisi, jos mä en meniskään sinne Tetrijärvelle. Vai huvittaisi nyt vaihtaa tätä paikkaa pois. Tarvittisin vaan tasaisen maan ja vettä jostakin. Nyt on sitten se äkkijyrkkä paikka, jossa täytyy tosi varovainen olla, ettei katkaise reisiluutansa. Vanhalla ihmisillä se tietenkin on, tai siis munkin ikäisellä se on ihan realistinen jo. Ja sitten semmoinen juttu, että kun on rinkka selässä, niin tasapaino on toisenlainen. Sekin täytyy huomioida, että se ei ole niin ihan samassa kuosissa kuin ilman rinkkaa, jossa nyt on se 16 kiloa. Ilman näitähän tuolla ei olisi tullut mistään mitään. Oikeastaan tuossa pahin oli nyt tuo juurakooma. Niitä oli pitkin matkaa tuossa.
Eikä haasteet lopu tähän. Tämä oli eilen nimittäin erityisen haastava, koska täytyy mennä tuolta niin kuin roikumalla tuossa koivun rungossa, jos ei halua astua tuonne molemmin puolin suohon. Niin viittä vaille oli kädet liveitä ja silloin mä olisin ollut aika iloisesti selälläni tässä. Ehkä täällä on joku henki täällä metsässä, joka vähän katsoo mun perään. Parkkipaikalla on yksi henkilöauto ja tunnistan sen omistajan. Väliaikatiedote, nyt ollaan tässä. Eilen käytiin täällä ja sitten mentiin tänne. Ja nyt käydään sitten täällä ja palataan tänne. Joo, nyt ollaan tauon jälkeen Uuronrotkolle menossa ja luonnonmettää näkyy tuossa mun selän takana. Luonnonmetälle tyypillisesti se hoitaa itse itsensä niin kuin se haluaa. 2,5 kilometriä on tästä matkaa, niin mä pistelen menemään. Ohjelmassa on tämän tyyppistä kiipeilyä sitten tässä moneenkin otteeseen. Sehän on siellä rotkon pohjalla sitten se laavu. Päivää kudaa. Kuvasta olette? No niin, Peurakankalta tultiin ja nyt ollaan tässä Uuron laavulla. Aamulla tuli niin laihaa kahvia, että mä yritän nyt laittaa vähän enemmän noita kahvipuluja. Mun piti täältä löytää tai etsiä yksi geokätkön, semmonen niin sanottu loppupiste, semmoista mysteerikätköstä. Kati hännät, ei sitä löytynyt. Mä perkasin äsken tuon laavun melkein kokonaan. Ja jos oikein tarkkoja ollaan, niin mä muistelen, että mä oon käynyt siellä ennen. Tässä on meillä ollut hyvä reisu tässäkin, mutta alkaa vähän väsyttää vanhaa ihmistä. Ja nyt kello on jo, ties mitä kellohan mulla ei olekaan mukana, mutta mä voisin kuvitella, että se olisi jotakin 5:30 ehkä. Niin ennen kuin mä olisin siellä Tetrijärvellä, niin mun pitäisi melkein heti ruveta sitä telttapaikkaa katsomaan. Se ehkä tulee vähän liian pitkä päivä, se on ilta niin myöhään, kun ollaan siellä. Olisiko tuolta metrin verran kuoppa? Siihen vaan sitten lunta tai jotakin päälle ja se on siinä. Täällä mainitaan toinenkin kuoppa näissä lähdetiedoissa. Ja se on varmaan tämä. Täytyykin olla. Joo. Kas vain, se tämmöisen rinteeseen on näitä tehnyt.
Hauskasti tässä näkyy vielä tällaista irtainta maa-aineesta, kun se kuoppa on tuolla. Niin siinä on ollut kova sätkiminen. Tämä on saatu tuolta porattua irti tästä. Nyt on Uurorotko tuolla takana ja on kilometrin verran vielä parkkipaikalle. Mä kävin tuon laulurastaan kanssa tässä pienen neuvonpidon suunnitelmasta, joka mulla jo oli. Ja hän sen kuittasi, että hänestä se oli myös hyvä idea nyt skipata se Tetrijärvi ja tulla sinne toisen kerran. Onko toinen kerta sitten tällä viikolla, huomenna vai ensi vuonna, niin me ei vielä oikein päästy siitä niin semmoiseen lopulliseen ratkaisuun. Se riippuu aina miltä tuntuu aamulla, kun herää, että onko nyt tänään Tetrijärvelle menopäivä vai ei. Eläkeläisellähän on tämmöinen mahdollisuus, että se voi tehdä niin kuin siitä tuntuu, kun se on velvollisuutensa ja sukulaisensa ja vanhat vanhempansa ja kaikki mahdolliset hoitanut ja huolehtinut vielä maailman politiikasta. Mutta otetaan silleen päivä kerrallaan niin pitkälle kuin se on mahdollista. Tiettyjä pelkoja ja uhkiakin on kaikenlaisia, niin pitää olla semmoista huoletontakin elämää ja tällä luonnossa se onnistuu tosi hyvin. Mä kiitän, että oot kulkenut mun mukana tässä nyt nämä pari päivää ja toivon, että tuut jatkossakin. Ja kiitän ja niiaan niille, jotka on tilannut mun kanavan ja kulkee mukana tässä, kun se motivoi tekemään näitä videoita. Tarkkakorvainen kuulija ehkä saattoi hahmottaa, että mä menisin sanoa, jotka on roikkunut mun perässä. Kiitoksia. Palataan seuraavan videon merkeissä. På återseende, morjens!